Niin morjesta vaan kaikille jälleen ja niin kuin näkyy, niin nyt pienen tauon jälkeen taas jatketaan tätä Ford Fiesta-projektia. Ja tosiaan nyt olisi sitten tarkoitus tästä meidän varaosa Fiestasta alkaa irrottelemaan taas lisää osia. Ja nyt ainakin tällä kertaa mä aloitan täältä sisustasta. Täältä mun pitää irrotella nyt kojelautaa ja sitten penkit ja lattiamatot ja kaikki muu loppusälä, mitä täällä sisällä on. Että tänne on pikkasen jo luntakin kerennyt satamaan. Tää on ollut tossa pihalla ja tosiaan lunta on alkanut tulemaan, niin kuin näkyy. Mutta mä alan nyt purkamaan tuolta noita lattiamattoja ja penkkejä irti ja sitten kojelautaa ja sieltä pääsee jo sitten myöhemmin käsiksi tuohon rattiakselaan, joka pitää kans vaihtaa ja katsotaan, että kertaanko ihan tämän jakson aikana vai pitääkö sitten vielä myöhemmällä jaksolla purkaa tätä lisää. Mutta kun saadaan se rattiaksella paljaaksi, niin saadaan ottaa sitten tuolta tuo ohjausvaihde ja raidetangot ja sitten kaikki ripustukset, loota ja sitten iskarit ja jarrut ja kaikki, niin puretaan tästä, puretaan kaikki. Mutta aloitetaan nyt tuolla sisustan purkamisen. Juu, eli nyt mä oon saanut tätä Fiestaa täältä purettua sisältä. Ja tosiaan tuon vänkärin penkin, mikä siinä vielä oli kiinni, niin se on nytten tuolla. Ja sitten otin nuo ovilistat kans, ratti on kans siellä. Ja lattiamatto on vielä kiinni ja sitten tämä takapenkki. Mutta mä oon nyt tosiaan ottanut tätä kojelautaa tästä pois. Ja tuosta lähti tuo keski lämmönsäätöpaneeli. Sitten tästä ratti ja ratin ympäriltä ne muovit. Vielä tuo viiksipaketti pitää varmaan irrotella. Se ei tuolta välistä tää kojelauta muuten tuu. Sitten tuo mittariston kehys. Se on itse asiassa tuolla kasan alla. Tää on vielä vaijerilla kiinni, mutta muuten se on jo irti valmiiksi. Ja sitten kojelaudankin ruuvit. Mä oon jo irrottunut, että tää pääsee tässä nyt heilumaan aika rajusti. Ja se näköjään nyt tipahtikin tuolta jo osakseen pois. Mutta irrotellaan nyt vielä tuo viiksipaketti ja mä katson, että mitäköhän kautta mä pääsisin tuon mittarivaijerin tuolta irrottamaan. Ja sitten nämä ritilät on tässä vielä kysymysmerkki, että pitääköhän mun ne irrottaa, ellenkö mä pääsen tätä kojelautaa vetämään kunnolla pois. Mutta ainakin nyt tuo mittari ja tuo viiksipaketti, niin katsotaan, että mitenkä se sieltä lähtee. Okei, eli kojelauta on nyt saatu irroitettua. Ja mittaristo tosiaan tuolla, niin se lähti kätevästi silleen, kun täällä nyt ei ole enää moottoria paikallaan, niin tuonne mittarivaijeri oli todella helppo päästä käsiksi. Ja irrotin sen sieltä päästä sitten ja työnsin pikkasen eteenpäin, niin se tuli oikein pitkälle tänne, niin sais sen irroteltua. Ja siellä oli sitten pari vielä johtoa, mistä piti pikkasen ottaa nippusiteitä pois, kun ne oli kiinni siinä kojelaudassa. Niin niitä nippusiteitä katkoa, niin lähti nätisti. Ja kojelauta on nyt sitten nostettu tuonne ylös. Ja tosiaan tämä on sen verran virheettömämpi tämä kojelauta kuin tuo, mikä mulla on alun perin tuossa autossa ollut. Niin mä tämän kojelaudan luultavasti tuonne sitten laitan kiinni. Ja esimerkiksi nyt tuolta vanhasta kojelaudasta, niin mulla on nämä ruuvien kiinnikkeet, niin pari sellaista on porattu hajalle, kun se on joskus ollut aivan ruosteessa ne ruuvit, millä se on ollut kiinni. Niin ne on sitten jouduttu poraamaan hajalle. Niin tämä on nyt sitten täysin ehjä, niin tuo sitten pääsee tuonne uuteen Fiestaan. Ja sitten täällä oli myös tämä tämmönen äänieriste, jota mä en edes muistanut, että täällä kojelaudan takana on. Niin otetaan se myös tuohon sitten museoitavaan Fiestaan. Ja sitten täältä on näitä lämmityslaitteen värkkejä, niin niistä pitää myös katsoa parempikuntoisemmat tuohon museoitavaan. Mutta nyt tosiaan, kun on saatu kojelauta pois edestä, niin on hyvin paljon enemmän tilaa nyt sitten
tämän tuulilasin irrottamiseen. Joten mä pikkasen, jos sitä kokeilin painaa tuolta sormella, niin mä jo pystyin näkemään, kuinka tämä tiiviste pikkasen nousi. Että kyllä se luultavasti siitä aika nätysti tulee. Ja mä kokeilen nyt lähteä kampeamaan sitä tuolta sisältä päin. Ja yritän irrotella tätä tuulilasia, niin katsellaan, mitenkä se lähtee. Juu, eli tuulilasi on saatu nyt irti, ja tosiaan lähtikö se ehjänä? No, kyllähän se lähti. Se on mulla täällä. Mutta pienenlainen ongelma siinäkin meinas tulla. Meinaa se alkuperäinen suunnitelma, mikä mukaan mä olisin vaan raatellut sitä tiivistettä ja sitten painannut tuolta sisältä päin, että se olisi ponnahtanut tänne ulospäin. Niin kun irti siitä autosta, niin se ei oikein tuottanut tulosta, se ei oikein onnistunut. Ja päädyin nyt sitten siihen, että pelasin varman päälle, että saan varmasti tämän tuulilasin ehjänä. Niin pelasin varman päälle, vaikkakin sitten siinä tapauksessa mä jouduin tuhoamaan tästä sen tiivisteen. Eli ihan yksinkertaisesti niin mä lähdin leikkaamaan mattopuukolla sitä tiivisteen reunaa ympäriinsä. Ja sitten kun mä olin saanut sen ympäriinsä sieltä leikattua, niin se lasi nousi sieltä sitten saman tien pois. Ja nyt se tiiviste on sitten kahtena tai useampana palana. Mutta tosiaan niin mä saan uuden tiivisteen sitten tähän autoon vielä siitä Fiestasta, mikä tulee liikenteeseen. Siinä se on ihan ehjä, se ei ole koskaan vuotanutkaan. Niin siitä sitten se pitää ottaa vaan sillä tavalla, että mä varmaan mätkäsen sen tuulilasin tuolta sisältäpäin tänne ulos. Se varmaan siinä vähän halkia sitten vielä lisää, mutta niin, että se tulee sieltä. Ja tiiviste ei vahingoitu siinä käsittelyssä sitten yhtään. Ja sitten pikkasen antaa lämpöä sille tiivisteelle. No ei välttämättä tarvitse paljon lämpöäkään antaa, meidän on noiden sivuikkunoiden tiivisteet irtoaa aika hyvin niin kuin ilmankin, että niille tekee mitään. Niin sitten siitä lasista hajalla olevasta niin pikkasen lämpöä antaa ja ottaa tiivisteen pois. Ja sen jälkeen sitten taas vähän lisää lämpöä ja sitten sujauttelee sen tuon ehjän tuulilasin reunoja myöden, niin sen jälkeen saa sitten sitäkin alkaa kiinnittelemään. Ja jos se niin jostain jää sitten vuotamaan, niin sinne pitää sitten katsella jotenkin tuulilasiliimaa ehkä pikkasen. Mutta en kyllä usko. Mutta nyt on saatu tuulilasikin pois, joten eiköhän seuraavaksi jatkella tänne sisustaan. Puretaan täältä vielä viimeisiä hommeleita. Eli lattia, matto pois ja sitten tuo takapenkki, että täällä sisällä ei oikeastaan muuta sitten enää olekaan. Takana on nyt on turvavyöt ja nuo sivuverhoilut vielä, nehän nyt voi samalla kansottaa. Ja sitten kattoverhoilun, ne mä täältä napsin samalla kun mä otin tuota tuulilasia. Sitten kun on saatu täältä sisältä nämä turhat jutut tosiaan pois, niin otetaan vielä tästäkin sitten sivulasi talteen. Ja sitten mä irrottelen tuosta oven. Ja sitten ehkä vielä puretaan täältä tämä lukko. Meinaan mulla ei ollut tuohon museoitavaan autoon niin tätä lukkoa ollenkaan, tai lukkoon ei ollut avainta siis, niin pitää ottaa tästä tuo lukko mukaan, että saa myös peräluukun johonain vaiheessa auki. Mutta sitten kun on saatu täältä sisältä purettua oikeastaan kaikki sellainen yleishyödyllinen, niin sen jälkeen varmaan sitten hommat jatkuukin näitten alustan osien ja jarruosien parissa, mutta siirrytään nyt tuonne sisähommiin. No niin, eli nyt on saatu purettua runsaasti taas tavaraa pois täältä autosta, niin kuin näkyy. Sitten mennään nyt katsomaan pikkasen läheisemmin tänne. Eli tosiaan takapenkit on irroiteltu. Samoin sitten tuo lattia matto tosta ja äänieristeet mitä siellä oli. Ja kojelauta on nyt kans sitten irroiteltu ja siinä samassa sitten kun mä noita irrottelin, niin mä irrottelin tästä vielä tämän takalasin.
Se on tuossa katolla nyt, ja sitten mä irrottelin vielä tämän toisen takasivulasin, joka jäi viime kerralla irroittamatta, kun mä tuon toisen irrotin. Ja sitten spoilerin mä täältä kanssa otin. Se oli parilla ruuvilla ja sitten liimalla tuolta yläreunasta, mutta taltalla ja lastalla se lähti hyvin sieltä. Ja sitten mä otin myös tuon takavalot, ne otin pois. Samoin sitten tuon kilven kiinnikkeen ja merkki, se lähti muuten todella mukavasti. Tämän ikäisistä Fordeista jostain syystä on sellainen ongelma, että merkit vaan yksinkertaisesti putoilee pois. Niin vähän kun lämmitti kuumaliimalla ja lastalla otti, niin tämähän lähti niinku ihan ehjänäkin. Ei rapissu tämäkään hirveästi täältä pois. Tää väripinta tuossa nyt pikkasen näkyy läpi, mutta niinku kokonaisuudessaan niin todella mukavasti hyvin lähti. Ja näköjään jättänyt pienen jäljen tuohon, kun vähän sitä lämmitti. Mutta nyt on tosiaan saatu tästä ulkopuolelta nämä kaikki osat otettua pois. Että tästä ulkopuolelta ei oikeastaan tarvi enää ottaa kuin tuo ovi. Ja takapuskuri täällä on vielä kiinni. Sitä mä mietin vielä, että irrottaisinko mä sitä. Mutta mä kattelin sitä vähän tarkemmin tossa, niin mä tulin vähän toisiin ajatuksiin. Kun täältä on revennyt palanen irti. Se nyt ei näy aivan selvästi tuossa, kun tuo rapakaarikin on tuolla, mutta tuolta on haljennut palane irti. Niin se nyt ei ainakaan siihen museofiestaan sitten tuu menemään, vaikka siellä oli tosiaan painauma tuolla kohtaa puskuria. Mutta nyt tosiaan, kun on nuo sisusta ja ulkopuolisesti saatu tää auto purettua, niin mä otan tosta tuon toisen oven vielä irti. Ja sitten tuolta lähtee kans tuo rattiaksila ja katsoo sitten, että jos jotakin sähköjä sieltä pitää ottaa. Ja lämmityslaitteen mä otan kans varmaan sieltä talteen. Sitten tuulilasipyyhkiä, moottori. Niin no itseasiassa täällähän on lämmityslaitteen moottori itseasiassa tuossa kohtaa, että ei tarvi tuolta kautta mitenkään kiiparoida sinne. Niin lasinpyyhkiä, moottori kans sitten vielä talteen. Mutta mä otan nyt tuon oven tuolta irti ja sitten otan täältä ripustuksia irti, joten mä nostan nyt tän auton ylös, että saadaan tuolta irrottaa sitten tukivarret ja apurungon mä kans otan tosta, että laatikko tipahtaa sitten nätysti jarrupääsylinteri kans mukaan ja sitten nämä iskarien ruuvit auki, niin sitten ne akselistot tipahtaa sieltä niin kuin kokonaisina paketteina ja saa niitä sitten purkaa siitä enemmän, mikäli on tarve, niin eiköhän nostella tätä autoa nyt ylöspäin. Okei, eli purkuhommiin on alettu ja mä oon tosiaan täältä nytten purkanut tuon lämmityslaitteen moottorin. Siitä on pitänyt ottaa noita kaikkia pellejä pois eestä, mikä on itse asiassa tuolla nyt. Ja sitten mä oon alkanut tätä puolta nyt enemmän tästä purkamaa. Mä oon ottanut tuolta tuon ohjausvaihteen rungosta kiinni ja ohjausvaihteen aksilakin on jo irti. Tai rattiaksila siitä irti. Ja sitten mä irrotin täältä puolelta nytten tämän raidetangon pään tuosta. Ja nyt tämän puolen tämä ripustussetti, tai miksikä nyt sitä kutsuu, niin se on tosiaan kiinni enää tuolta. Ja tuolta pultattuna tuonne runkoon. Ja sitten tosiaan tuonkin kampesin tuon vetarin tuolta laatikosta jo irti. Että tosiaan nyt kun mä irrotan tuolta nuo kaksi pulttia tuolta rungosta, niin sitten tukivarren pitäisi tulla sieltä ja se sitten vetäsee tämän vetarin täältä samalla. Ja sitten tietysti täältä tämä iskarin pultti, se on ilmeisesti tuosta noin kiinni, hyvin, hyvin pelottavan näköinen, jos näin voi sanoa, vaikuttaisi siltä, niin kuin, että tuosta kun avaa, niin jousi ponnahtaa tänne alakertaan ja aika lujaa, mutta lähdetään nyt aukomaan noita pultteja,
Ja sen jälkeen mä sitten vetäsin tämän puolen, tämän ripustuksen tukivarren, iskarin ja laakerin ja jarrut yhtenä kappaleena tuonne irti. Ja sitten siirrytään tuonne toisen puolen pariin.